Tervetuloa seuraamaan Susiengin K-kisoja. K-kisojen idea on se, että 8 Susiengin pelaajaa kilpailee samaan aikaan ympäri Suomen eri K-kaupoissa. Nyt jätkät pääsee kokeilemaan, miltä tuntuu taistella näissä arjen sankareiden tamineissa. Mä tätä kärryä saa käännet. Minne se Tuukka meni? Pirkaa semmosia proteiinimaitoja. Kiva, kun se tulee se äijä kohta takaisin. Missä se maitohyllo on? Hei, älä viitti tuoda sitä kameraa noille. Painetaan tälle 7. Mitä? 7? Jaa. Tosta olisi voinut yhtään parempaa ainakaan odottaa. Ihan niinku ensinnäkin, ethän sä voi laittaa siis oliiviöljyä pakastimeen. Päätään viemään. Se on done. Ei voi olla noin, joku noin yksinkertainen, noin monimutkainen.